Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat, anteeksi tuo äskeinen keskeytys. Mutta ei se mitään, tulepaan kahdessa osassa sitten. Eli tämä jatko-osa nyt. Eli kysymys on siitä, että Yhdysvalloissa tämä tämmöinen negatiivinen kampanjointi, se luontaa juurensa siitä, kun tälle eliitille löytyi tämmöinen vastavoima republikaanien keskuudesta. Ihmiset, jotka halusivat vastustaa monopoleja, tämmöistä äärikapitalismia ja kannattivat markkinataloutta. Ja he nousivat sitten tosiaan näiden republikaanien keskuudesta. Mutta he muodostivat oman puolueen, koska republikaanien eliitti hallitsi sitten republikaanejakin. Ja vaikka oli vaaleja, niin ei ne vaaleissa se ollut suurtakaan merkitystä. Kyllähän se eliitti teki ne päätökset ja pyöritti asioita. Demokraatit, jota nyt epädemokraatiksi voi hyvin sanoa, niin kuin Robert F. Kennedy juniorkin kertoi, että puolue on kehittynyt täysin epädemokraattiseen suuntaan. Ja se kaikki alkoi Obamasta. Mutta aikanaan jo tämä demokraattisen puolueen oli orjuuden puolella, vastusti 67 vuorokautta, he vastusti mustien äänioikeuden tai yleensä kansalaisoikeusten saamista. Ja sitten he perustivat Ku Klux Klanin heidän keskuudestaan perustettiin ja niin edespäin. Mutta tietyssä vaiheessa, kun heillä tällä eliitillä oli näitä etelärikkaita, niin heillä oli siis pääomaa ja he loivat teollisuutta. Ja teollisuuteen tarvittiin näitä mustia ja muita, niin he rupesivat sitten tosiaan, muuttivat silloin 1960-luvulla suunnan. Niin, että he sitten saivat näiden mustien äänet. Ja sitten tietysti latinoihin he ottivat tämmöisen äärettömän liberaalin maahanmuuttopolitiikan esimerkiksi johtotähdekseen. Ja demokraattien aikana, niin kuin nyt Biden aikana, rikkaat on rikastunut ja köyhät köyhtynyt ennennäkemättömästi, niin kuin Robert F. Kennedy Jr. sanoi. Nyt Obama otti aseekseen, että hän ei arvostellut vain näitä vastapuolta, vaan hän jo viittasi heidän kannattajiinsa vähän negatiivisessa sävyssä. On aivan eri asia, että puhutaan jostain vastaehdokkaasta negatiivisesti, kun ruvetaan leimaamaan vastustajan tukijoita, kannattajia jollakin negatiivisella leimalla. Tämän vei sitten huippuunsa tämä Hillary Clinton, hän sen sanoi julkisestikin, että hän puhui, että Trumpin kannattajat ovat tämmöisiä surkimuksia. Se sana on hyvin negatiivinen, mitä käyttäisi, että näissä ihmisissä on jotain vikaa. He eivät ole niin kuin normaaleja, terveitä ihmisiä, ajatuskykyisiä tai tämmöisiä. Ja siinä sitten lähetti, siis tämä on valittu taktiikka. Ja sitten Hillary Clintonin sähköposteista tuli selväksi, että hän ylipäänsä ajatteli muita ihmisiä tämmöisenä alempiarvoisena ja että ne ovat jollakin lailla surkimuksia kaikki. Ja hän niin kuin näki itsensä vain jonain prinsessana tai kuningattarina tai minä tahansa. Ne vuosi, mutta niiden vuotamista, sitä sisällöstä Suomessa ei juurikaan puhuttu. Siellä tuli kaikkia skandaalimaisia juttuja. Paljastui se, että Hillary Clinton on takana näiden Trump-syytökeksintyjen Venäjä-kytkösten, jotka on FBI:kin selvittänyt, että semmoisia ei ole. Mutta joka tapauksessa, niin nyt sitten tämä Harrisin aikana, siis Biden jo pikkusen käytti, mutta ei, Biden yritti välttää sitä. Mutta Harrisin aikana, nyt sitten ne on weird, eli tämmöisiä, ei ne ole omituisia, vaan weird on semmoinen, joka on niin kuin semmoinen creepy, semmoinen, joka on siis semmoinen niin outo tyyppi, että sen kanssa, sillä on niin kuin jotain pahasti vialla, siis semmoista, jonka kanssa ei kannata olla missään tekemisissä. Eli toisin sanoen, niin tämä on ollut nyt se muutos siellä epädemokraattisessa puolueessa.
republikaanit eivät ole tehneet niin. He eivät ole ruvenneet demokraatteja sanomaan, että jokainen, joka äänestää demokraattia, täytyy olla jotenkin päästänsä vialla tai jotakin sellaista. Ja nyt siis tämä on levinnyt Suomeenkin. Eli toisin sanoen, sä et saa äänestää tai tukea väärää henkilöä, on suosikit, inhokit ja ehkä jotkut neutraaliakin on jonkun verran, tämän valtamedia luo. Ja nyt jos sä tämmöistä inhokkia sanot sitä yhdenkin positiivisen asian tai negatiivisen asian sitten näistä suosikista, niin silloin sinä olet, sussa on jotain vialla. Siis nyt ei vaan se, josta jotain sanotaan tai jota puolustetaan tai ollaan puolustamatta tai tuodaan niin kuin erilaisia näkemyksiä tai puhumattakaan, että jota, joku esimerkiksi vaikka äänestäisi tai näin. Niin nyt niin se tilanne on se, että silloin sussa on jotain vikaa. Sä äänestät väärin, sä ajattelet väärin ja sulla ei ole tilaa enää yhteiskunnassa. Tähän on perussuomalaisten kohdalla, että he on natseja, rasisteja ja näin poispäin. Ja ikään kuin perussuomalaiset pitäisi hävittää yhteiskunnasta, joka on tietysti aika erikoista, kun nimikin on perussuomalaiset, niin ei kai nyt kantasuomalaisia tai tämmöisiä perusajattelujoita, miksi heidät pitäisi hävittää. Joka tapauksessa tässä on todellisuudessa kysymys siitä, että kun ei ole asiakysymyksissä, kyllähän jokainen ymmärtää asiakysymyksissä, että esimerkiksi perusarvoja kannattaa tukea, talous pitää hoitaa tiettyjen talouden lainalaisuuksien mukaan, pienyrittäjät, markkinatalous pitää saada pyörimään, eikä että se koko ajan keskittyy, niin kuin Suomessakin kaikki keskittyy, tulee monopoliasemaa ja tämmöistä äärikapitalismia. Ja sen niin kuin ihan järkevällä. Siis se ongelma on siinä, että republikaanien ja esimerkiksi Trumpin esitykset ovat täysin järkeviä. Siis ei niissä ole mitään, siis taloudellisella kaikkialla alalla, ja ne on sorvattu ihan alan ammattilaisten kesken. Ja nythän on tämä hallitus esimerkiksi tehnyt monia sellaisia, mitä esimerkiksi nämä perussuomalaiset kannatti. Joka tapauksessa nyt tämä Yle-juttu on ainakin, niin nyt Yleä kuitenkin jonkun verran leikataan. Ja, mutta se ongelma on se, että Yle on tullut entistä ylemielisemmäksi, mutta ei mennä nyt siihen. Tehdään siitä oma juttu sitten. Mutta joka tapauksessa, niin nyt on kysymys siitä, että ihminen leimataan esimerkiksi pahaksi, vaan oman mielipiteensä mukaan tai sen, että hän saattaa sanoa oikaa, jos jotain asiaa vääristellään, niin hän esittää siitä toisenlaisen näkemyksen. Siis ylipäänsä toisenlaisen näkemyksen esittäminen, mitä valtamediassa esitetään, niin silloin sinussa on jotain vikaa. Sä oot jotenkin hirvittävän paha ihminen. Ja sua ruvetaan solvaamaan ja näkemään kaikkea sellaista. Eihän siinä ole sitten järjen vähäisintäkään järkeä siinä hommassa. Mutta tällä lailla se rakentuu. Eli se on semmoista tavallaan manipulointia, että älä uskalla olla eri mieltä. Tämä on sitä epädemokratiaa, jota siellä Amerikassa nyt tämä epädemokraattinen puolueen eliitti ajaa. Ja sitä ajetaan Suomeenkin, yritetään. Nyt tämä hallitus vaan on vähän tiellä. Ja kovasti kulissien takana Suomessakin kuulemma SDP yrittää kosiskella kokoomusta, että seuraava hallitukseen he muodostaisivat sitten RKP:n kanssa varmaan ja ketä siihen nyt sitten tulisikaan. Keskusta, en tiedä lähtisikö heidän sosiaalidemokraattien kanssa samaan hallitukseen. Mutta joka tapauksessa niin tässä on niinku kysymys siitä, että tietty ihmisryhmä halutaan sulkea pois poliittisesta ja yhteiskunnallisesta vaikuttamisesta sen takia, että heidän mielipiteensä on jotenkin vääriä. Siis ei ole kysymys siitä, että edes tutkittaisiin, mitä mieltä he on. Esimerkiksi perussuomalaista
onko ne rasisteja tai kannattaako ne mitään rasismia. En mä ainakaan ole tavannut oikein Suomessa ketään tämmöisiä normaaleja, jotka normaalisti politiikassa toimivat, että mitään rasismia kannattaisi. Mutta sillä ei ole mitään merkitystä, kun sut leimataan ja tehdään tämmöinen ajatusjuttu, että sä oot paha, eli kun oot syyllinen, niin kuin sanotaan, niin kyllä se rikoskin sitten löytyy. Ja tämä on erittäin, sanotaanko, inhottavaa tämmöinen koko juttu, eikä sitä voi millään lailla puolustella eikä perustella. Ja sen takia, jo pelkästään sen takia, sananvapaudenkin takia olisi tärkeää, että Yhdysvalloissa nyt valta vaihtuisi ihan oikeasti. Ja siellä saataisiin niitä asioita kuntoon, mitä siellä nyt on pielessä. Ja tähän ei kannata sotkea nyt vain näitä henkilöitä. Siis kysymys on myöskin hallinnosta. Eli se on yksi hallinto, joka on epäonnistunut, jonka sitten kaikkein epäonnistuneen jäsen, joka ei ole saanut mitään hommia tehtyä, mitä hänelle edes on annettu, ja joka on kaikkein radikaalein vetämään tätä woke, cancel, muuta kulttuuria, niin tämmöistä nyt siellä siis sitten tämä media onnistuu sillä lailla, että hänen vältetään, että hän sanoisi mitään näitä äärikannanottoja. Ei hänen tarvitse, koska sitten jos hän olisi presidentti, hän voisi ruveta nimittämään näitä ihmisiä, jotka ovat näitä ääri-ihmisiä. Se olisi äärettömän huonot seuraukset koko Yhdysvalloille ja sitä kautta läntiselle maailmalle. Mutta tätä ei suomalaiset oikeastaan, eivät paljon varmaan noteraa eikä ymmärrä, että siis kysymys on käytännön toimista, ideologiasta. Ja tietysti kun Suomessa tämä ideologia on hyvin pitkälti jo mennyt läpi. Mutta että kyllä tässä on näissä Yhdysvaltain presidentinvaaleissa, niin onhan se totta, niissä on aika paljon pelissä. Moni ihmettelee, että miten Suomen media kuluttaa tällä tavalla aikaa, eihän nyt oikein mihinkään vaaleihin näin kauheasti kuluteta. Mutta ennen kaikkea se on erikoista, että se media on valinnut, tai jos johdonmukaisesti aina tämän epädemokraattisen puolueen puolella. No sehän on tietysti, kun sen yhteistyökumppanitkin on CNN ja New York Times. Niin miten ihmeessä se voi olla mahdollista, ettei ihmiset niin kuin tajua, että heille esitetyt näkemykset on yhden poliittisen puolueen, puoluetoimiston ja ajatushautomien kehittämiä näkemyksiä. Emme kaukana tasapuolisuudesta ja tämmöistä. Ja ennen kaikkea, että meidän Yle on mukana tällaisessa. Mutta tämmöistä se on. Joka tapauksessa elämässä pitää mennä eteenpäin ja tässä on kohta sitten ne, ei enää kauan mene, kun on ne suuri vaalipäivä. Nythän on jo postiäänestys ja edelleenkin pitää muistaa, että nämä epädemokraatit on saanut sen aikaan edelleen, että siellä on näitä vaalipiiriä, vaalialueita ja osavaltioita, joissa ei henkilöllisyyttä tarvitse todistaa. Ja edelleenkin näitä maahanmuuttajia, heitä siis tämä Harrison sanoi, ja Bidenkin sanoi samaa kyllä, mutta Harris sanoi, että heidän niin kuin tavoitteensa on saada niille kansalaisuutta, niin voisi äänestää. Mutta nyt on kyllä aikamoinen kapinaliike sekä latinoissa että mustissa, jotka eivät ole tyytyväisiä ollenkaan tähän demokraattisen puolueen toimintaan ja näihin ääriradikaaleihin ilmiöihin. Nyt sitten nämä laskevat sen varaan, että naiset, nuoret naiset ja tällaiset rupeisivat äänestämään tätä epädemokraattista puoluetta ja Harrisia. Se varmasti jonkun verran on mahdollista. Mutta pitää myöskin muistaa se, että on paljon naisia, jotka kokevat tämän turvattomuuden, mitä tämän Biden ja Harrisin hallinto on vastuussa. Et Yhdysvalloissa on niin paha olla monilla alueilla ja kehitys on mennyt vaan huonompaan suuntaan. Mutta se on sitten amerikkalaisten päätettävä. Toivotaan, että ne vaalit olisi jollain lailla rehelliset ja
Ja että sitten saataisiin tosiaan sellaista, se olisi toivottava, että tulisi muutos parempaa. Ainahan pitäisi toivoa parempaa. Harrisilla ei varmastikaan ole mitään parempaa tarjolla, mutta se on se, että pelkät tämmöiset, sanotaanko vaalitaktiikat tietysti puree, kun on koko koneisto, vaalikoneisto takana. Että kyllähän se, me näemme Suomessakin, että jos media valitsee jonkun positiiviseksi niin, ja viestittää, niin hyvin menee sillä. Ja sitten taas, jos ruvetaan negatiivisesti, niin me kauan, kun tämänkin henkilön maine on sitten paljon huonompi. Ja tällä tavalla tämä pyörii. Kiitos teille kovasti kaikesta. Tilatkaa nyt ihmeessä kanava, kommentoikaa ja yläpeukkua voi näyttää. Ja levittäkääpäs tätäkin videota, koska tässä on nyt aika tärkeä asia, että onko politiikasta nyt tulossa tämän Amerikan epädemokraattisen puolueen linjan tähden sellaista, että eri lailla ajattelevat, poliittisesti eri lailla ajattelevat, he eivät vaan äänestä väärää henkilöä, vaan he ovat itsekin pahoja. Heissä on jotain weird, heissä on jotain täysin outoa, omituista, heissä on jotain sellaista, että he eivät ole niin kuin normaalia ihmisiä ollenkaan. Sitä tehdään jotakin hirviöitä suurin piirtein. Semmoisestahan se on kysymys. Kiitos teille oikein paljon ja jatketaan. Hei hei!